Eli riinarumba.fi-sivustolta SoffaTVn kanssa täällä Villissä Väinössä tänään on Fireboxin järjestämä hyväntekeväisyyskeikka. Tällä hetkellä istutaan Underdogs-poikien kanssa, Jukan ja Miikan kanssa, ja kysellään vähän, että mitä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Kiitos. No, tänään on hyväntekeväisyyskeikka Kathmanduun hyvän asian puolesta, akustinen keikka. Niin, eli kyseessä nimenomaan akustinen keikka, te soititte tossa jo 6:30 aikaa. Onko tämä nyt nimenomaan siis tällainen keikka, että mihin kaikki tulee omalla kustanteella? Kukaan ei saa palkkioita, eli tämä tehdään ihan täysin hyvän tekeväisyyden nimissä. Tosi hienoa, oliko teille ihan selvä alusta lähtien, että lähdette mukaan tämmöiseen omakustannettuun? Sehän ei kaikille välttämättä ole aina niin selvää. Joo, todellakin. Se jotenkin muutenkin meidän musiikissa on vähän sellaista, halutaan antaa fiiliksiä ja aikaa ihmisille. Tämä tuntui hyvältä mahdollisuudelta vaikuttaa. Vähän antaa jollain tavalla. Ymmärrän. Silleen pyrkällä jeesaamaan niin paljon, niin voi ainakin omalla soitellaan sitten. Siis mitä Underdogsille on tapahtunut viimeksi? Mikä teille on uusinta? Soitatteko te paljon keikkoja? Mikä teidän keikkatahti on? 20 keikkaa ja nyt aletaan ilmeisesti helmikuussa tekemään täysin pitkää levyä. Siitä eteenpäin sitten. Ollaan täällä nyt sitten tosiaan niin Dead by You-bändin kanssa, josta meillä on paikalla tänään nyt Arttu, Jannu ja bändiä tuottanut Johnny Lee Michaels, joka itse asiassa mainittiinkin tuossa aikaisemmin Underdogsin haastattelussa tulevien projektien tiimoilta. Eli nyt ollaan puhuttu tästä tapahtumasta sen verran, että tosiaan hyvällä asialla ollaan ja lapsia autetaan, niin mä kysyin tämän saman kysymyksen Underdogsilta, mä kysyn sen myös teiltä. Eli jos te voisitte bändinä järjestää hyväntekeväisyyskeikan, niin mihin ne rahat menis? Joo, no mulla itse asiassa mietin sitä eilen tuossa noin, kun tuli tää keikka ajatuksiin, niin kyllä mä niin laittasin tonne varmaan Kuopio ja lasten syöpäosastolle, että se on tuttu paikka ja hienoa työtä tekee siellä, että mä laittaisin sinne, ja tai ainakin lapsille, että se on ihan selvä juttu. Sä pitäisit enemmän tälleen kotimaan rajojen sisäpuolella. No joo, siis joo, erinäistä syistä se on mulle tärkeä juttu, ja mä oon sitä mieltä, vaikka nääkin tosiaan menee lapsille ja tälleen näin, että sama se nyt mistä maasta on ihmiset kotoisia ja tälleen, mutta että mä osoittaisin itse sinne kyllä. Että. Entäs Arttu? No mä vähän samaa mieltä, mua kosketti toi näinkin korni juttu kuin kuorosota, ja siellä oli täällä Suvi Teräsniska, joka voittikaan tämän jutun näin, niin sitä meni sinne Ouluun niin sen syöpäosastolla niin jutut, niin se kosketti niin syvältä, että kyllä mäkin varmaan Suomeen ja näille syöpälapsille laittaisin ne jutut, että tämähän oli tosi hienoa, koska Underdogsithan olisi laittanut ne rahat niin oman levyn tekemiseen, että sellaista hyvän tekeväisyyttä hepojat olisi harrastaneet. No Johnny, mitä sulla on, sähän on tämmönen ihmisvihaa ja luonteeltas, niin antaisit sä syöpälapsille mitään vai mihin ne rahat menis? No ei, siis se on ihan hyvä osoite mun mielestä kanssa, niin varsinkin nimenomaan kotimaahan. Hyvät kuulostaa. No niin, te vedätte tänään nyt siis viimeisenä bändinä tän illan tapahtumassa, niin onko nyt paineet kovat? Onko nyt olo sellainen, että jos teidän veto on ihan shaisse, niin Guatemalassa lapset kuolee nälkään? Eihän se nyt shaisse tule olemaan, mutta mä luulen, että Guatemalan lapset tulee pärjää ihan hyvin tämän illan jälkeen. Okei, Arttu, oliko sulla nyt, mä näin, että hiki karpalo ihan lähti sieltä otsalta viilettämään kohti kulmakarvaa? Ei vielä, tää on ihan yksi keikka muiden joukossa, että me vedetään aina hyvin. Ja mä luotan siihen kanssa, että ihmiset on tullut tänne tsiikaan meitä ja muutenkin hyviä bändejä, mutta eiköhän tästä tule hyvä ilta vielä. Oliko teille itsestäänselvyys lähteä mukaan tämmöiseen juttuun, että kysehän on nyt nimenomaan oma kustanne touhusta, että kenellekään ei makseta, vaan tulot lyhentämättömänä suoraan sitten näihin hyväntekeväisyyskohteisiin, niin aiheuttiko se teille pohdintaa vai oliko selviä, että tämmöiseen juttuun ehdottomasti mukaan? No hell yeah, siis varsinkin kun kohde on tällainen, niin kyllä mä ihan ainakin mielellään, ja mitä jätket on sanonut, niin ihan tosi oikeasti silleen hyvällä fiiliksellä, että mäkin ekaa kertaa maksoin pitkän aikaa klubiin sisään. Mikä oli oikein hienosti tehty. Itse asiassa täällä mä oon kuullut, että osa järjestäjistäkin on maksanut sisälle ihan vaan tämän charity-aspektin mukana. Nyt tulee niin huono omaa, kun käteekään itsekin kyllä maksamassa. Maksat tuplana. Joo.